Tutkimuksessamme käytetään potilaalta leikattua elävää rintasyöpäkudosta. Leikkauksen jälkeen näyte haetaan suoraan sairaalasta laboratorioon. Näytteen prosessointi aloitetaan välittömästi. Näytepala pilkotaan pienempiin osiin, joista osa menee kudosvärjäyksiin ja toinen osa pakastetaan. Loput prosessoidaan kolmiulotteista kudosviljelmää varten hajoittamalla se ensymaattisesti yön yli. Seuraavana päivänä näyte laitetaan kolmiulotteiseen geeliin, joka jäljittelee näytteen alkuperäistä kasvuympäristöä. Elävää näytettä seurataan päivittäin mikroskoopin avulla. Näytettä voidaan kasvattaa laboratoriossa viikkoja. Näillä elävillä syöpänäytteillä seurataan erilaisten lääkekäsittelyiden tehoa. Kasvatuksen lopuksi näytteet valmistellaan värjäyksiä varten, joilla voidaan esimerkiksi tutkia lääkeaineiden tehoa. Konfokaalimikroskooppia käyttäen saadaan esiin syövän kolmiulotteiset rakenteet ja eri merkkiaineiden sijainti soluissa. Merkkiaineet kertovat tutkijoille esimerkiksi solukuolemasta, solujen jakaantumisesta ja siten lääkeaineiden tehosta. Tavallaan tässä korostuu se, että jokaista näytettä vastaa potilas ja elävä ihminen tuolla jossain. Eli aiemmin tavallaan pyrittiin selvittämään syövän mekanismeja solulinjoilla ja tutkimalla tietynlaisten syöpämarkkereiden esiintymistä näissä näytteissä. Mutta nämä tutkimustulokset, mitä näistä saatiin, tuntuu aina hyvin kaukaisilta ajatella sitä potilasta tai sitä henkilöä, joka tähän syöpään on sairastunut. Monta kertaa tunti sitten takaperin ollut rintasyöpä ja nyt se on sitten tuossa tutkimuskohde. Ja me koetaan ja nähdään asia sillä tavalla, että oikeastaan tämän lähemmäksi niin kuin aitoa rintasyöpäkudosta ei enää päästä. Eli jos me löydetään täällä joku hoitokeino tai lääkitys, joka tepsii tähän oikeaan rintasyöpäkudokseen, niin se todennäköisyys, että se myös sitten pärjäisi se puristoilla klinikassa se lääke, niin on totta kai paljon suurempi kuin jos me tehtäisiin tutkimusta pelkästään perinteisillä syöpäsolulinjoilla.